Terve! Meillä on työ alla tämmönen Audi A4 Pertta 8 2.0 Tittili-moottorilla. Tänään me opiskellaan, miten tämän moottorin saa ajoitettua. Ja tämähän on erittäin yksinkertainen homma, kun tähän vaan hommaa oikein työkalusarja. Ja sehän mä voin linkata tuonne descriptioniin teille. Ja ennen kuin aloitetaan tää itse ohjelma, niin alkuun täytyy vähän höpistä turhia. Eli tää ei ole mikään ammattilaisen tuottama ohjevideo, eli kannattaa lukea netistä vielä ennen kuin alkaa itse tekemään. Mutta tää toivottavasti antaa nyt hyvän pohjan ymmärtämään, miten tuo toimii. Ja toivottavasti en nyt jaa mitään väärää tietoa tässä. Että jos on semmoista, niin kirjoittakaa tuonne kommentteihin. Ja tää ei myöskään sitten mikään lyhyt elokuva, niin nuo tarkennukset ei tosiaan ole koko aika kohdilla, että ei kannata ottaa liikaa. Ja tämän videon mä tein sen takia, että netistä ei löytynyt oikein mitään ohjeita tuohon, miten tuo toimii. Ja jos löytyy, niin ei ainakaan selkeitä semmosia, niin toivottavasti tää nyt on hyvä ja selkeä ohje tuohon, että miten tuo toimii. Mutta nyt on varmasti jo pisty tarpeeksi, niin vaihdetaan tuohon ohjelmaan, mitä me kaikki tultiin tänne katsomaan. Tämmössä ei ole tässä meidän rattaassa minkäänmoista ajoitusmerkkiä, että mitenkäs tämäkin sitten tehdään, niin yksinkertaista. Tuolla on reikä, tuolla, jossain, siellä on reikä, johon menee tappi, tuolla on reikä kanssa läpi. Täällä on ainoastaan yksi kohta, mistä menee tappi läpi asti. Tämä kun me laitamme paikalleen tänne, katsotaan miten noin. Niin sitten kun se on kohdallaan, niin se tappi menee tuolta reiästä sinne koloon, mikä tuossa kannessa on. Sen teemme kuule seuraavaksi. Jos kiinnostaa nokka-akseleiden ajoitus, niin tehdään sillä lailla, että sit kun on semmonen 100 000 subscriberia kuule, niin mä voin sen jälkeen, kun tää on nyt laitettu jo, niin mä puraan tän koneen siinä vaiheessa ja näytetään, miten nokka-akselit ajoitetaan. Ja tosiaan, jos et ole niin ahkera, että jaksat tuon koko muovikehikon tuosta eestä purkaa, niin tästä pitää ottaa tuo pallo tosiaan tuosta päästä irti. Vähän kun heiluttaa, niin se noin vaan uppoo sinne. Sen pitäisi mennä, kun se on kohdallaan, niin aika helposti sinne. Sitten korkeapainepumpun ajoitus, niin siinä on tuommoinen U-muotoinen lovi, mihin se tappi menee. Ja samanlainen kolo kuin oli nokka-akselillakin, mihin se uppoo sitten. Välitehtävä muuten, ennen kuin laittaa hihna, niin avataan täältä. Tätä justi, että täällä ei kyllä tarkennukset ole sitten lainkaan kohdillaan, kun mä koitan samaan aikaan näyttää ja tehdä. Ja kuvata ja tehdä ja vaikka mitä tehdä, mutta kuitenkin. Niin. Nämä 3 pulttia auki. Ja korkeapainepumpussa on kanssa nuo 3. Siinä on tuo nuppi eessä, mutta näkyy nyt. Nuo 3 löysälle, ei siis kokonaan auki, korjaan, vaan löysälle. No, sitten kun se on löysällä, niin näemme, että täällä ratas pyörii vapaasti tälleen vähäsen. Ilman, että nokka-akselit pyörii ja samoin korkeapainepumpulla. Ei mitään hajua, näkyykö täällä. Niin, täällä pyörii ratas. Ahas paikka pyörittää, mutta sekin pyörii tuossa hieman, nyt näkyy. Ei sun taas. No niin, ja sitten tänne alakerran puolelle. Meillä on täällä rattaassa tuossa kohti uraa. Saattaa näkyä kameraan tai sitten ei. Ja samoin tässä pellissä on tuossa kohti uraa. Niin, ne pitäisi osua. Ja tässä voidaan todeta, että se ei ole ihan kohdallaan. Mutta sitten meillä on se toinen osa, tai siis toinen tapa. Otan tuon pellin pois eestä, niin näin. Niin, tää tappisarja, mikä nyt voi löytyä tuolta descriptionista edelleen, niin. Siinä on tän näköinen osa. Siellä on, jos saamme tarkennettua tämän. Tää oli jo lähellä selkeästi. Näkyy, tää saa siis pyöritettyä tän nupin pois. Niin, tässä on tosiaan tuossa tuo nuoli, joka osoittaa tuo hampaan väliin. Niin sehän tulee sillä lailla, että kun täällä on tämä meidän nuppi, niin siitä lähdetään niinku kellon suuntaisesti niin 1, 2 laskemaan. Ja siinä oikeastaan näkyy tommonen ura tuossa juuri tuon kierteen kohdalla, tuossa hampaassa. Niin tämä pitää laittaa sillä lailla, tuo tappipuoli
Näkyykö? Näkyy. Se menee tänne koneen puolelle ja tuo nyt, tää pitää siis täältä päästä liuuttaa, että tää osuu kohdalleen. Ja. Se nuoli, tää ei nyt mene, koska meillä ei ole kone ajoissa. No, ja se kun on kohdallaan, niin se työnnetään tuonne. Tuossa on nuoli, se osoittaa tuohon hampaan väliin. Ja siinä hampaassa on täällä rattaassa taas tuo ura. Silloin olemme alakerrassa, se on niinku ajoitettu nytten kohdillaan. Eli seuraavaksi me ruvetaan laittamaan tänne hihnaa paikalle. Hoksasin, että nämähän kannattaa aika keskitasolle pyöräyttää, kun tää hihnaa laittaa paikalleen tänne. Molemmat rattaat näistä. Niin sitten kun me ruvetaan seuraavaksi tätä hihnaa sommittelemaan tähän paikoille kokonaisuudessaan, niin noilla on enemmän tilaa liikkua molempiin suuntiin. Jatketaan. Minä jouduin tosiaan tuon kyseisen rullan ottamaan pois, että mä sain tämän hihnan paikalleen. Mutta seuraavaksi me lähdetään kiristämään tätä hihnaa, kun meillä on ne pultit täällä löysällä, niin tää hihna pääsee asettumaan paikoilleen. Eli nyt me ollaan tässä tilanteessa, että lähdetään kiristämään. Tänne tosiaan käy tämmönen kuusiokolo-avain, jolla me lähdetään kääntämään. Niin tämä mutteri pitää muistaa pitää löysällä, että kiristin pääsee pyörimään täällä, mutta sitten myös ne tuolla rullissa olevat 3 pulttia molemmissa, niin nokka-akselin päässä ja korkeapainepumpussa pitää muistaa pitää löysällä, koska se on tätä vaihetta varten, että kun me lähdetään kiristämään tästä tää hihnaa, niin ne pääsee ne rullat pyörähtämään sitten tuolla kohillaan. Ja täältä voi tosiaan näyttää, että tää kun lähtee kiristämään, niin tuolta lähtee tommonen kieli nousemaan, mikä tuolla heiluu. Sen pitäisi osua tuonne aika lailla tuonne koloon, mikä tuossa keskellä nyt näkyy. Niin silloin se on oikealla kireydellä. No, ja sitten kun meillä on tämä kiristetty hihna, niin meidän pitää sen jälkeen kiristää nuo 3 pulttia nokka-akselin päästä ja korkeapainepumpusta. Niin, tässä samalla kun mä näitä pultteja täällä kiristelen, niin jos teitä tosiaan kiinnostaa tämmönen autonlaittovideot, niin eihän se kun laitatte ja kerrotte kuule, niin mehän tehdään enemmänkin näitä. Minä en tosiaan ole millään tavalla autokoulutusta käynyt, että teen näitä tosiaan tämmöisessä tilanteessa kun joutuu. Tämä on tosiaan käyttöautona ollut ja jako-ohjina pääsi pomppaamaan yksinkertaisuudessaan. Sen takia olemme tässä. Nyt olisi pultit kiristelty, niin sitten katsotaan, niin täältähän voi ottaa nämä tapit irti. Tää lähtee aivan vaan vetämällä, vähän joutuu taiteilemaan, kun on ahas väli. Sitten taas tääkin lähtee vähän pyörittää ja vetää. Katsotaan vähän. Noin, sekin lähti. Ja sitten taas täällä alakerrassa meillä on täällä tämä ajoitustyökalu, sekin lähtee vaan vetämällä. Nyt meillä on kone ajoitettu. Tämähän on siis todella helppoa. Tuo tosiaan kun on tuo työkalusarja, niin 1 tappi, 2 tappia tämä työkalu tuonne alas ja se on sillä. Sitten tosiaan sen jälkeen kun se on, niin me voidaan pyöräyttää koneetta ympäri tuosta noin, niin nähdään sitten, että siinä nyt ajoitukset on kohdilla. Ja siinä tosiaan kun sen on pyöräyttänyt tuon moottori ympäri, oikeastaan täältä alakerrasta joutuu 2 kierrosta pyöräyttää, niin sen jälkeen yläkerta pyörähtää kierroksen. Mutta sen kun on tehnyt, ja sitten jos tapit ei osu ihan kohdalle, niin sitten tosiaan löysyttää taas täältä nämä molemmista nuo 3 pulttia. Ja sitten se on oikeastaan tehtävä niin monesti uudestaan se, että se osuu silleen, että ne menee kohilleen ne tapit. Niin silloin tietää, että ajoitus on kunnossa. Tosiaan, näin se onnistuu. Ja loppumietteet vielä projektista, niin autohan toimi erittäin mahtavasti, kun se sai käyntiin. Eli ajoitukset uskaltaa kyllä tämän videon pohjalta näillä kokemuksilla tehdä.
korkeapainepumppu mulla oli mennyt rikki jossain kohti. Veikkaan, että se johtuu siitä, että siihen ei ollut tehty kunnollista ilmausta, kun auton valmistaja suosittelee tietokoneella tehtävää ilmausta 3 kertaa ennen kuin käynnistää. Mutta pumpun vaihdon jälkeen niin auto toimi erittäin mahtavasti.